No niin, ja seuraavaksi katsotaan renkaan vaihto. Tässä tapauksessa on mennyt takarengas rikki, eli käydään läpi nyt, miten rengas oikeaoppisesti vaihdetaan. Eli mennään tänne pyörän taakse, otetaan kädellä takahaarukasta kiinni, avataan pikalinkku. Ja tietysti ennen kuin ollaan pysähytty, niin ollaan vaihdettu täältä takaa pienimmälle ulommalle takalehdelle vaihe. Ja tästä näin otetaan pyörä urasta ja vikkasen vaan vittaa takavaihtajasta, niin vanne lähtee helposti sieltä pois. Pistetään tuohon jalkojen päälle ja tästä näin painetaan koko rengas, sisä- ja ulkorengas täältä urasta pois. Ja totta kai on ollut joku syy, miksi rengas on mennyt rikki, niin lähdetään tarkastamaan, löytyykö tunnustelemalla täältä sisäpuolelta niin mitään kiven sirua tai piikkiä, mikä on sen sisärenkaan puhkassu. Lähdetään sitten pistämään uutta rengasta. Otetaan takakiekko käteen, pistetään taas tuohon jalkojen päälle ja pistetään aluksi tämä päällirengas niin toiselta puolelta sinne uraan. Näin. Venttiilin kohta ylöspäin. Otetaan vararengas. Tänne voi pikkasen pistää ilmaa. Sen verran ilmaa, että kaikki mutkat ja muut sieltä häviää. Tässä pitää muistaa, että pistää tämän alhaalta tämän renkaan tuonne päällirenkaan sisään, ettei se osu maahan, ettei siihen tartu mitään kivenmuruja tai roskia. Ja sitten lähdetään tästä näin pistää se rengas sinne sisäpuolelle. Tässä tarkistetaan, että venttili jää suoraan. Okei, se on siellä nyt ja seuraavaksi lähdetään painaa tätä päällirenkaan toista reunaa sinne uraan, vanteen uraan. Noin. Nyt on rengas paikoillaan. Ja tässä vaihtoehtoja renkaan täyttöön löytyy tietysti perinteinen pumppu. Tai sitten nykyään niin on näitä hiilidioksidipatruunoita. Ja mä näytän tässä nyt patruunalla, miten ilmat saadaan sinne renkaaseen. Asetetaan se hiilidioksidipatruuna, venttiili on auki, niin pidetään pikkasen toisella kädellä vastaan, että se venttiili ei lähde pakenemaan tosta. Ja tästä näin lähdetään painamaan tätä adapteria tänne vannetta kohden. Pidetään hetken aikaa ja se on siellä. Nyt siellä on varmaan 7 kiloa painetta. Nyt on renkaat vaihdettu, ehjä rengas siellä. Otetaan runko käteen, otetaan takahaarukasta ote ja pistetään vanne sinne haarukkaan. Ja tästä jalalla voi pikkasen avittaa tätä, ettei tämä vanne lähde karkuun. Niin takavaihtajasta voi kädellä kevyesti takia ohjata sen ketjun sinne ulommalle takalehdelle. Näin. Vedetään täältä näin, että se tulee tasapuolisesti sieltä takahaarukasta sinne uraa. Sen jälkeen tästä näin vielä varmistetaan, että se on siellä uran pohjassa. Linkku kiinni ja tästä näin jarru käyttöasentoon. Ja sen jälkeen niin taas on valmis jatkaa lenkkiä.